Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten käydään läpi MM-kisojen top 5 läpimurrot, kyllä vain. Ja mennään ihan just videon aiheeseen, mutta sitä ennen vielä. Jos näyttää siltä, että mun hiukset on vähän hikiset tai jotain niinku vastaavaa, se tuu sitä, että ne on myöskin nimittäin. Suomessa aika kuumasti tiedätte. Ja kun mulla on tää kuvausvalo tässä takana ja niinku istun pelituolilla, tässä tulee aika lämmin niinku kuvatessa. Et joku kysyikin multa tossa eilisen videon kommenteissa, että mitä mä niinku pystyn kuvaan 3 videoa päivässä, kun on niin kuuma ja tälleen, niin no aika hiki tässä tuleekin, että no yleensä niinku istuminen ei kovinkaan sille hikistä puhua, mutta tää kuvaaminen oikeesti tulee hiki. Erittäin oleellinen pointti, eikö ollutkin? Tykkää tästä videosta, jos tuli täysin turha tieto sulle, tilaa myös kanava, jos oot vielä uusi täällä. Nyt aiheeseen, eli top 5 tosissaankin läpimurrot kisoissa. Eli MM-kisat on niinku 4 vuoden välein, no shit. Ja se on kyllä niinku loistava näyttämö nuorille pelaajille. Ja miksei vanhemmillekin lyödä niinku läpi ja hankkeen ns. Niinku kisasiirto, että niinku pelaa hyvin kisoissa, sitä kautta saa siirro johon isompaan joukkueeseen. Ja tänään me käydään läpi 5 pelaajaa, jotka pelasivat loistavasti kisoissa, joita huhutaan nyt isoihin joukkueisiin. Ja siinä se, tehdään nyt niitä ympärille tiimi. Ja itse asiassa oikeastaan, kun mä tein tämän tiimin, tosiaan tein tämän tiimin tässä aikaisemmin, niin periaatteessa oikeastaan niinku 6 läpimurtopelaajaa nimittäin. Se yksi ei ollut tarkoitus tulla tähän, mutta se vähän niinku tuli, koska se linkkasi, mä otin senkin mukaan. Mutta otsikko silti 5, koska se kuulostaa paremmalta. Joten ensi alkuun tehdään tätä uusi tiimi ja pistetään nimeksi top 5, jos se vaan käy nimeksi, että se ei ole sensuroitu tai mitään. Ja kyllä, se käy oikein fine. Ja sit meidän tämän päivän formation on 4-3-2-1, kyllä vain. Se on kova formation, ihan mun lemppari tänä vuonna, mutta kuitenkin toimii joka tapauksessa. Ja tää Veskaus, mikä ei pitänyt olla periaatteessa tässä, mutta tää on myöskin niinku, käytännössä niinku läpimurron tehnyt pelaajakisossa. Eli se on Pickford tosissaankin, Englannin ykkösveska, joita osa englantifanit ja muutkin epäili ennen kisoja. Toki tietti jo ennenkin, että on lupava veska palasi hyvän kauden Evertonissa, mutta silti nuori veska, niin moni epäili, että onkohan tämä nyt sitten tarpeeksi hyvä, tai en mä tiedä, oliko se taidoista kiinni, vai ehkä mä näin sitten niin päänsisällä, että niin kuin kestääkö tämä isoja paineita. No vastaus on kyllä kesti, ja erittäin hyvin. Että oli Englannin parhaita pelaaja kisoissa, ja joo, ei siinä, koska tämä ei ollut tämä videon aihe, tämä Pickford oikeastaan, niin en puhu enempää, mutta hienot kisat kuitenkin. Mutta meidän 2 topparia on niitä läpimurtoja, mitkä on tässä videossa niinku olennaisia pelaajia. Eli ekana meillä on täällä Maguire, eli jos nyt lausutaan noin, kuitenkin englannin toppari Harry Maguire. Tosissaankin pelasi erittäin hyvin. Niinku tätä epäiltiin myöskin jonkin verrankin englantilainen lehdistö ja kaikennäköiset fanit ja muut epäili ennen kisoja, mutta vakuutti kyllä, teki myöskin maalia. Nyt viedään sitten Manu muun muassa tätä topparia, että loistavat kisat. Muuten englannin puolustus oli hyvä, niin kuin Stones, Walker ja Maguire toppareina oli timanttista settiä. Ja totta kai myöskin Trippier oikeana pakkina. Buenot kisat. Trippier tässä jengissä kuitenkin, mutta Maguire on. Ja sitten meillä on täällä Barsan poika, ainakin vielä. Mutta ehkä tulevaisuus linkkaa myöskin Pickfordiin ja Maguirein, nimittäin huutaan Evertoniin. Elikkä Jerry, Mina kuitenkin. Iski joka pelissä maalin, ja se on aika pirun hyvin topparille. Eli pelasi 3 matsia, se jätti sen yhden lohkovaihepelin väliin, mutta teki 2 muussa lohkovaihepelissä plus Englantia vastaan kaikissa pelissä maalin, kaikissa puskemalla, et ei mitään pilkkoa tai mitään roskaa, vaan tää kaveri on timantin kova puski, ja erikoistallisessa iso pelote, siis tää on 6'5 pitkä monsteri, 92 strength ja näin poispäin. Mä haluaisin, että jäisi niinku Barsaan, mutta näyttää siltä, että todennäköisesti Mina lähtee jo tässä kesällä. Ainakin lainalle, jos ei ole pysyvää siirtoa. Et se oli 5 vuotta Barsassa ja nyt sitten tuli suurimman yleisön tietoisuuteen totta kai kisojen kautta. Sitten meillä on Jordi Alba täällä LB:nä. Se ei ole mikään läpimurto, vaan se on vaan niinku linkkaamassa Minaan oikeastaan. Et kun tässä on niinku 5 läpimurtopelaa, totta kai tässä on niinku muitakin pelaajia. Silloin niinku Alba teki läpimurtos 2012 Back in the Days EM-kisossa tosin. Silloin se oli huikea pelaaja, kun Espanja voitti EM-kultaa ja samalla kesän siirtyi myöskin Barcelonaan, mutta ei sitten enempää. RP:nä meillä on sitten Pavard, Ranskan laitapakki. Ilmeisesti Sidibe olisi ollut Ranskan ykkösvalinta RP:ksi, mutta se loukkaantui tuossa ennen. Ja Pavard sitten, joka pystyi olemaan myöskin topparia, Stuttgartissa pelasi hyvän kauden, nyt sitten myöskin otti tuon Ranskan oikean pakin tontin ja pelasi erittäin hyvin ja iski yhden myöskin sen kauneimmista maaleista Argentiinaa vastaan. Ellei jopa kauneimman. Et mun mielestä oli niinku kaikki tai niinku kisojen siistein maali. Siinä se nähtiin monta siistiä maalia, vaikka se on mikä oli siistejä, mutta ehdottomasti ainakin mulla se Pavardin maali on top 3 maali. Kerro kommenteissa, mikä oli sun kisojen hienoin maali. Kerro kuka sen teki, kerro mitä joku, että vastaa ja näin poispäin. Ja ennen kuin mennään yhtään pidemmältä tässä tiimissä, mä sanon sen verran, että se ei ole Mbappé. Joo, se nousi vielä suurman yleisön niinku tietoisuuteen nämä kisoissa. Mutta kaikki, jotka futista seuraa vähänkin enemmän, ei tarvitse seurata, tiesi kyllä Mbappen ennenkin, että kun se kuitenkin on ennen kisoja arvioitu noin 200 miljoonan euron pelaajaksi, se löi viime kauden läpi UCL:ssä Ranskan liigassa,
pelaa niinku PSG, joka on paljon otsikoissa ollut, niin Mbappe teki läpimurron vähän siinä, että se oli kuitenkin jo sitä ennen tähti, mutta totta kai siis kisoissa nousi niinku vielä isompaan asemaan. Mä ymmärrän sen, mutta siltikin, joku vaikkapa minä, niin ei niinku kaikki tiennyt minä. Toki varmaan moni teistä tiesi, jos te olette vähän enemmän futista seuranneet, mutta siis niinku verrattuna Mbappeen, minä olin aika tuntematon pelaaja, mutta kisoissa 3 maalia ja sai reilusti näkyvyyttä. Sama vaikka McQuire ja Pavard ja näin poispäin. Mbappe oli tavallaan läpimurto, mutta mä en kuitenkin tähän ottanut. Tässä on mun niinku vielä selkeämpiä niinku läpimurron tekijöitä tässä tiimissä. Eli siis meillä on täällä Patrick Vieira, joo, vähän laiskasti ikonilla linkkasin, mutta tota noin niin, vielä on 2 tota noin, kisojen tähtipelaajaa, sellaista niin kuin läpimurtoa käymättä läpi. Eli mä täytän tämän oikeastaan muun tiimin nyt, eli meillä on täällä oikeassa semmoinen Tolisso, se ei ole yksi niistä pelaajista kyllä. Oli kyllä Tolissossakin potentiaalia, varmasti niin kuin nuori kaveri ja näin, mutta ei kuitenkaan ole. Sen takia tässä tiimissä olisi vaan linkkaamassa Pavardia. Joo, sit oikealla meillä on täällä Quincy Promes, eli tota, no se ei tietenkin kisossa ollut, koska Holland ei päässyt kisoihin, mutta sen kuitenkin tää SBC-lappu, muokataan se vielä tosta noin RV-ksoa paremman chemistry, eli RM-stä RV-ksi position modifieria sieltä vaan noin, ja sitten meillä on kärjessä Prime Root Hulit, koska siellä on mukava pelata, ja sitten meillä on 2 slottia tota, tyhjänä, niin kuin näette, ja niihin sitten menee ne 2 viimeistä pelaajaa, jotka teki mulle läpimurtonsa. Arvaatteko te jo, että mitkä ne 2 pelaajaa sitten vielä on? Voit vaikka kommentoida tuonne alas, jos niinku tulee mieleen, niin mä paljastan ne aivan kohta, eli vielä pari sekkaa aikaa, 1 ja 2, ja nyt sitten LF-nä meillä on Lozano, totta kai. Huhutaan isompaa tai monenkin suurseuraa ja varsinkin Saksaa vastaan vakuutti. Tosi nopea kaveri, hyvä kausi PSV:ssä alla ja nyt sitten vielä Meksikon paidassa. Loisti MM-kisoissa, tota noin, sai reilusti näkyvyyttä. Ja viimeinen pelaaja tässä on sitten Venäjän kaveri Golovin, kyllä vain. Eli sen takia toi Promes on tossa linkkaamassa, eli Alexander Golovin. Mulla on sen toi Festival of Football-kortti, mikä päkkäsin siitä Guaranteed Festival of Football SBC:stä. Niin näin meillä on sitten niinku 5 läpimurron tehneen pelaajan tiimi, eli Golovin, toi Pavard, McQuire, Mina sekä Lozano, ja periaatteessa myöskin Pickford voidaan laskea, mutta se ei ollut tarkoitus. Mä vaan niinku mietin englanti linkkiä, niin laitoin Pickfordin, ja tavallaan se vähän niinku vahingossa kyllä vielä niinku yksi ekstra läpimurto periaatteessa. Eli tällainen tiimi kuitenkin tällä kertaa vähän kisateemaa vielä, vaikka kisat päättyikin jo, mutta kuitenkin. Ja tällä sitten palataan yksi peli ykkösdivarissa. Mä laitan vielä fitness ja customit sun muut totta kai kuntoon, mutta sitä ei ehkä tarvitse kuitenkaan nähdä, että nähdään seuraavaksi pelin parissa, päivä vastustaja saapuukin sitten tässä. Ja tännekös tiimi tulee vastaan, eli siellä on sitten 4-1-2-2, Ikoni Larsson, Petit ja Schmeichel, sitten on Tot Silva, Chahan Player of the Month ja Turen synttärikorttia, Alexandro Benatia, Tots Koulibaly, Trippierin toi Festival of Football-kortti ja toi Leicesterissä, ja se varmaan subasi jotain parempaa tilalle, mutta hei, ihan kiva näköinen tiimi, on eri kortteja, niin kuin eri designeja ja kiva värikäs tiimi, ja sieltä tulee se paussi, ja varmaan sitten se yksi vaihto ainakin, ellei toistakin, en mä usko, että se muita vaihtoja tekee kuitenkaan, mutta siis joo, on siis parempi tiimi vastaus, mutta totta kai, kun mä pelaan tällaisella tiimillä, niin en mä niinku odota, että mulla olisi parempi tiimi kuin mitä mun vastaus oleva, mutta mulla on sen nyt tänään Patek Vieira ja Hulit messissä, niin kuin jeesaa kuitenkin. Jos joku mielestä vähän niinku tylsä, että mä niinku voin tuota ikoneja tässä, niinku vaikka Hulit ja Vieraa, niin sit taas mä en tiedä, onko se mitenkään tylsä, niin kun siinä mielestä kuitenkin, niin kun mulla on ne 2 ikonia, mulla on parempi chanssi pärjätä, ja kun mä parempi chanssi pärjätä, tulee parempaa gameplaytä, joten se on vähän kans silleen, mitä se ottaa. Kuitenkin tässäkin on paljon pelaajia, millä mä en oo taas pelannut usein, joten on tässä niinku kuitenkin vaihtelevuutta, ja kyllä mä niinku pelaan aika monilla eri pelaajilla mun niinku videos yleensäkin, että vaikka mä välillä joitain pelaajia käyttäisinkin paljon, niin kyllä siellä on niin kuin paljon myöskin eroja tiimejä. Mä tässä tehnyt niin kuin viimeisen päivän aikana huonoimman MM-kisatiimin ja parhaimman, ja nyt on niin kuin läpimurrot ja tälleen, niin siinkin tuu testattua vaikka mitä eri pelaajaa. Et kyllä sitä vaihtelevuuttakin totta kai on, kun jotkut vaan kommentoivat, miksi aina Vieira vaikkapa, kun se on vaan niin kuin pelin paras CDM kautta puolustava. No siis, se toimii CM, ei se pelin paras CM, mutta CDM se mun mielestä on. Ylärimaan paukuttaa sieltä, Chaha taisi olla asialla, nyt herätys sitten vaan ja takaisin niinku fokus peliin, Pavard pallossa, otetaan tyhjät pois tuosta, kuljettaa, sieltä pelataan tolle Promesille, Promes on edelleen ihan jees, mä en oo sen Totsella tosi vielä pelannut, voin kuvitella kuinka hyvä se sitten vasta olisikin, mutta siis toi SBC-korttikin, niin silloin on tullut pelattua pitkän aikaa ja oli mulla aikoina Weekend League Supersap, ja ne hoiti hommansa kyllä erittäin hyvin, ratkaisi mulle muutamat Weekend League matsit ja se on hyvin niinku, että jos Supersub pystyy välillä niinku ratkaiseen pelejä, niin se on jo niinku riittävä mun mielestä Supersubiksi kuitenkin, että ei voi odottaa, että joka peli iskisi mitään hattutemppua, jos tulee vaihdosta viikaksi 10 minuutista, välillä kuitenkin se nousi niinku arvoon arvaamattomaan. Nyt ei toki Weekend League ole pelannutkaan sitten pitkään, viimeksi huhtikuussa vissiin pelasin 1 vai 2 weekendiä, ylärimat paukkuu, okei, meillä on ollut tuuria alussa, nyt vaan meidän pitää niinku käyttää tuuri hyödyksi.
Ja kun me saadaan paikka, niin iskee heti vaan välittömästi pallo maaliin. Ryan Sessegnon tulee kentälle, eli se on varmaan sitten se Tots kautta Player of the Season kortti veikkaisin. Sama kortti siis niinku statsien puolesta, mutta kuitenkin multakin se löytyy. Nyt kuitenkin vierapallossa ottaa tyhjät pois, let's go. Lozano tekee liikettä, mutta ei siis oikein pelattua ainakaan vielä. Kokeillaan Hulitille, siitä Hulit pallossa, sitten takaisin sinne vieralle. Nyt sieltä Lozanollekin Hulit. Hulit vetoo vaan. Okei, no oli vähän ehkä väkisin haettu vetopaikka ja veto ei ollut mikään paras mahdollinen tällä kertaa. Oe, nyt näyttää hyvältä. Lozano. Hulit tekee liikettä. Ai. Petit taklaa. Se on rike. Se on vapari meille. Semi kaukaa. Otetaan silti perus vaparikuvio, jotka tosta Alba juoksee pallon yli ja siitä sitten syöttöö. Hulitilla on tässä tontti, joten kokeillaan. Root Hulit. Schmeichel torjuu ja kulmapotkulla jatketaan. Okei. Lyhyellä vai otetaan tuohon äijä vieraan, mutta palataan tuohon etutolpalle. Kokeillaan. Se on Turen pallo, mutta tosta Golovin kuitenkin nappaa siitä pallon. Golovin saako, ei saa pelattua, Sessegno pelaa hyvin, mutta Golovin rissaa takaisin, taistelee urhollisesti, mutta sit tulee monsteri Kulipali, joka jyrää, ja ei se ollut Golovinilla paljonkaan niinku sananvaltaa tossa tilanteessa enää, ja sit taas mennään mun puolustus vähän David Silvat ja muut tähtöiset siellä kiitämässä. Jaha on vaarallinen, se on nopea ja semi vahva jopa. Nyt Alba, come on, tää on ai, hyvin pelattu, loistavasti pelattu, ei tossa voinut mitään, että vähän pikku lakikin tossa vieläpä esti, mut siis hyvin toi syötti, loistava syötti Larsson, ja Larsson iskee pallon maaliin. Tuo ansaitsee johtonsa, että se on kuitenkin enemmän luonut paikkaa kuin meikäläinen myöskin, ja 1-0 taululla nyt sitten myöskin. Ja tästä vaan kickoffista Promes kiitää, kuinka pitkälle se liitää. Siitä kuljettaa sinne syöttöä tolle Golovinille. Golo, vieralle. Lozano, ei tää nyt oikein natsa, että Trippier on liian kova, ja onks normi Lozano tässä vasta peliä mikään hyvä pelaaja? En mä oikein tiedä. Nopea se on joo, mut muuten se ominaisuudet jää ehkä vähän vajaksi. Ja vaikka McQuire onkin oikeasti kova toppari, niin Fifassa toisen normikortti on aivan täyttä roskaa. Niin kun kattokaa sen peissiä ja vastaavia. Miksi mä syötin tohon? Miksi mä edes yritin tota? Minkä takia? Mä en ymmärrä. Mä niinku tahallaan päästän käytännössä maaleja. Älkää märtäkö väriä, mä siis niinku halua päästä maaleja, mut siis niinku siltä toi nyt näyttää kuitenkin. En mä tiedä mitä sanoa muuta kuin, että mä oon erittäin typerä pelaaja, kun mä pelaan tälleen selostaan livenä. Ei tossa ollut mitään järkeä, vaan niinku mä en voi sitä tota niinku millään tavalla, että mikä pointti tossa oli. Että mä vaan voinut niinku laittaa ylöspäin sitä palloa, oli pakko hakea lyhyt syötöllä. Syöttö jää vajaksi, sit pääsee kaveri väliin ja loppu onkin sitten historian havinaa, sieltä Turet ja kaverit painaa ja sekä on sitten 3-0. Chaha. Ei tässä oikein ole mitään tehtävissä. Chahalto ei maalia kyllä, että se on fakta selkeästikin, että ei uppo sitten millään, mutta kyllä mä oon niin vastaantuneet tällä jengillä kuin ollaan ja voi. Ja sit kun, jos mä niinku vielä tahallaan tosiaan niinku huippupaikkoja tolle, niin se tästä vielä niinku puuttuukin. Nyt kuitenkin Hulit pallossa suojailee, hakee sitä paikkaa, löytää sitä paikkaa, ohittaa ai, se on pilkku. Root Hulit tottakai ampumaan tätä. Tästä 2-1 kavennus ja kaikki on vielä mahdollista, come on, ei Pickfordia, nyt ei ole luottoa Pickfordiinkaan pilkuissa. Root Hulit, jonka penalties on, miksei tää nyt ota sitä, Root Hulit, se on täällä ihan alhaalla, 85 penalties, okei. Elikkä tosta ensin mä tähtään oikealle, sit lopussa vasemmalle, ja noin, helppo maali, 2-1. Tääkin olisi 1-1, jos mä olisin typerää virhettä, mut kun ei voi, kun mä oon vaan niin typerä, en mä tiedä miten mä selittäisin sitä muuta kuin, että Mä oon vaan typerä, kun mä pelaan liveissä ostuspelejä, et siinä on mitään järkeä tossa tilanteessa. Niinku draftit sumut mä niinku voitan aika suverenisti yleisesti, kun mä en liveissä losta, mut sit nää pelit menee ihan miten sattuu. Mut kaikki on mahdollista vielä, niinku aikaa tässä on, ei siinä, et eka puolella vasta pelattu. Ihan juuri, nyt vaan tästä, ei päästä enää hyökkäämään, mut 2-1 tilanteessa mennään kuitenkin, ja tästä vielä nopeasti statseihin, elikkä, no ei se nyt niin ton hallinta on niinku silleen, on mulla chanssia tässä. Otetaan taktinen forman vaihto kuitenkin, koska mä haluan voittaa tän pelin, ainakin yrittää parhaan, eli viera pohjalle tolissa tosta, noin mikä se weak footti on, 3 tähteä, mikä Golovinilla, 4 tähteä, eli oliko se 4 tähteä, kai se oli, joo, ja sitten Promes Caminä, Lozano, otetaan Lozano Camiksi, noin, näillä mennään, eiköhän sitten ehkä tule parempaa tulosta vielä entisestäänkin, kun vaihdetaan
mun mielestä pelin parhaaseen formaan, ainakin niinku mulla toimiva tai parhaiten toimivaan Formation 4-2-2 toiseen variaatioon siis. Kattokaas nyt hulit siitä Promesille, Promes hulitille, siitä veto ja näin 2-2. Root hulit on vaan se juttu, se pitää mut peleissä mukana, se on vaan niinku fakta. Ai, hyvin pelattu Larsson. Larsson pääsi iskemään käytännössä tyhjään maaliin, mutta siis toi, miten toi pelastontilanteen oli hyvin pelattu tilanne. Oe, taas mennään Promes. Promes, Lozano, mikä on äijä miehiä, no maalintekijä tottakai. Schmeichel ja tolpan kautta, mutta kaikki lasketaan, 3-3 tasoitus tulee sitten sieltä. Nyt mennään eikä mennä, että Promes pallossa, juoksee, Lozano tekee, ei toi ole Lozano kyllä kaikki, se on Golovi vissiin, kyllä vain. Kuitenkin Golovin pallossa, sit sieltä tulee toi Tolisso myöskin ylöspäin. Tästä 4-3 maali olisi kyllä makea, että Golovin Tolissolle loistava syöttö, oi. Kyllä, se on siellä loppujen lopuksi. Mä en tiedä, meneekö se oman puolustajan jalasta vai mitä tapahtuu. Mut fakta on se, että palloomaistilanne on 4-3. Katsotaas nyt siitä. Joo, taitaa olla ton oma puolustaja, joka loppujen lopuksi sen pallon liukuu. Kyllä vain. Eli se on sit vissiin joko oma maali tai Tolisso tai niinku tuuletti, että se on Tolisso maali tai oma maali. Katsotaas, ja se merkataan Aleksandro Maksimaks, niin se pitäisikin kyllä niinku, ei siinä mitään. Mut 4-3, niin me vaan johdot, otetaan tosta defensive ja sitten vaan vielä 10 minsaa aikaa. Nyt ajat, kestetään tää vielä. Ja nyt meinaa hulit karata, petit on siinä vieressä, hulit on kuitenkin vahvempi ja parempi. Nyt tästä se on lopun alkua, hulit syöttää Promes ja Promes osuu tolppaa ja Lozano poimii riparit, se on 5-3. Ei onnistu Promes maalinteossa, mut Lozano oli helppo työ siitä. Ja se on ehkä viimeinen niitti tälle pelille, hulitilta loistavaa taistelua, loistava syöttö Promesille, mut Promes tosissaan missaa helppo. Paikka, mutta onneksi on Lozano kuitenkin ekana ripareissa ja piu, peli ohi melkeinpä. Ei täysin kuitenkaan, Lars on iskenyt hatuja jo tässä vaiheessa, vai tekeekö tuo oma maali, vai mitä se nyt duunaa? Lähtee rakentamaan Schmeichelillä, vai sittenkö oma maali? Okei, toi menetti ehkä motinsa, tai en mä tiedä, mikä tossa idea oli. Ai, Sesengi on vielä kiitää, älä nuola se ennen kuin tipahtaa, mitä se tuli 4-5 kavennus myöskin, voi vitsit. Ei oo enää paljon jäljellä, mutta Sesengi oli vaan liian nopea tossa, en sanonut mitenkään kiinni, ei ollut mitään toivoa tossa. Huhhuh, tiukaks menee. Vielä täytyy kestää. Toi oli kyllä... Mä lähdin typerästi hyökkäämään niinku silleen haastamaan sieltä paikassa, mistä kannattaisi niinku haastaa ylipäätänsä, kun mä johdan. Ja menetin sitä palloa, josta toi pääsi hyvin vasta hyökkäämään. Mut nyt Pavard, älä menetä. Hyvä, pallo pysyy. En vitti aikaa päältä. Mä lähden hyökkäämään loppuun asti. Hyökätään vaan... Me hyökätään, tai hävitään, tai voitetaan hyökätään, ei niinkään puolustain. Pavard, no nyt tää lagi tähän vielä niinku puuttukin. Tämmönen loppuhetken lagi silleen, että niinku hei, tehdään pelistä vähän vaikeampaa. Golovin, en mä pysty tässä pelaamaan kunnolla enää niinku, ei tässä enää näin niinku, en mä viitti hakea mitään vaikeita syöttöä, kun ei sitä tiedä minne se menee, kun tää lagaa. Mutta nyt, siis voi herranjestas. Pieni twisti tähän loppuun, nyt kuitenkin, joo, menetin, no siihen päättyy peli, mutta toi loppuhetken lagi. Meinas sössiä kaiken, mutta hei, 5-4 voitto kuitenkin, on tyytyväinen sinänsä, vaikka toki tein paljon virheitä pelissä, mutta kuitenkin tein myöskin tarpeeksi onnistuneita suorituksia, että niin kuin voitin peli ja hulit on man of the match, iski pari maalia, Lozano pari maalia syöttäjät, Promes kertaa 3. Promes kyllä syötti maaleja, mutta ei sitten maalannut kertaa, vaikka paikkoja kyllä toki oli. Oli myöskin Promesilla. Mutta tämmönen jakso tällä kertaa top 5 läpimurrot MM-kisoissa ja tähän on myöskin hyvä päättää tää video. Jos dikkasit tästä videosta, droppaa meistä tämän videon tykkäys. Tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraava myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!